testissä vanhan malli YCF. Tää on tosi vanha YCF. Näyttää vähän joltain PSL:ltä, mutta kaikissa osissa on YCF-merkit. Minkähän suuntaan täällä ollaan menossa? Tää on aika vaikea tätä ajaminen täällä, kun maa on vielä niin pehmeetä. Nää vähän ruopii nää pyörät. Ihan hauska peli, tämmönen vanhempi YCF. Vähän levoton täällä tämmöisessä maastossa, kun on ollut vähän vesisateita, täällä on aika kosteita.